Joo, mä siis jatkan kuvaamista tää katselee vaan, en mä rupee tätä nyt säätelemään. No, tulkoon nyt minkälaista. Täytyy katsella sitten kotona lopetella. Matkalla jo. Tämähän on tää sama pallo, mikä tässä on. Tässä on. Näyttääkö se punaisella takia, niin mitä pitäisi näyttää? Mä kuvaan nyt tätä HD:tä. En mä tonne vittu. Siinä on Rarjo, sun Tampere. Sitä on tullut kuunneltua. Joo, se joku. Mitä siinä sitten rakentaa? Mikäs tää nakkivakeri? Tarkoittiinko ne, että kun mä jo aamulla pistelin, siinä on nakkivakeri. Siinä on kylän parhaat käivärit, käivärät. Keskustelun nakkivakeri. Joo. Nakit vakeri lämmittää sähkölaitoa. Siinä on ilmeisesti lihajalosta liittyy. Kyllä, kyllä. Keskustelun nakkivakeri. Semmoinen. Niin, itse asiassa voisitko se esitellä, että mä ostin tällaisen keltaisen liivinkin sitten. Liivit, siis. Mä nyt. Ei mun pitänyt tänne tulla, mutta ajattelin, että kierretään nyt tää lenkki sitten. Semmosta. Lenkki. Moskin liivikki. Ei ole nyt punaiset liivit. Kellertävät liivit siis. Keltuhaiset siis. Semmosta. Ei vitti, kun siellä niin kauheasti porukkaa tuossa ratikassa, niin ei vitti kuvata sinne. No, tämmöistä sitten siinä on tuolla. Että nyt voi mennä. Joo, se joku. Siinä on pyrinne. Nää on melkein kaikki samoja, mitä täällä on. Mitäs siinä on joulukuusia? Joulukuuset. Mitäs siinä on? 6 metriä. 200. Oho. Oho. 6 metriä. Mitäs täällä on? Jaha, tärkeä. Joulupukki. Ja. Terve. Terve, mitäs?
tällä joulua? No täällä ollaan torilla joulupukkina kohta. No niin. Joulukuun 22. päivä vielä ollaan täällä joulukuuta. Joka päivä kello 16-18. No niin, hyvä. Mukavat joulun olet. Samoin. Niin. Kiitos. Joulupukki. Niin. Näin joulupukki myös sitten. Semmosta. Kyllä se kannatti tulla, kun näki, sai haastattelun kyllä. Semmosta kuulkaa. Mitäs niin? Tää on kuvailen tällä HD-kameralla. Näin joulupukin. Semmosta. Siinä se on täällä. Tarkentaa kuin tää. Tarkennu. Joo. Maksat ja Tyrinen tää on. Joo, kotiin kuljetus 20. Joo. Kyllä. Pyrin on joulukuusi. Joo. Mulla on vähän huono, kun mulla ei mahdu joulukuusi. Se on vähän huono, kun on yksiö, niin se on oikein mahdu sinne. On niin täynnä muutenkin, että ei mikään kauhean täynnä mahdu. Mä siellä nyt itse liikkuun sillä lailla. Mutta kuusi ei mahdu sitten mikään kolosaan. Kyllä tuollainen kuusi olisi kyllä hieno olla, kun mä oon suunnitellut, että mutta kun ei maaharun, niin ei se voi, ei voi olla mitään. Mä olisin olis voinut ostaakin. Mutta kun ei maaharun, niin ei maaharun. Se on huono juttu. Olis se tuonut semmoista tunnelmaa, että mihinkäs ne pakkaa, kun ne tuo sitten tossa? Joo. Tohon kun ne pistää sitten, joo. Onks tuolla maitokärryt? Tää, maitokärryt, joo. Kyllä. Ei, kun onko nää maitokärryt? Oho. Jaa, siinä on suhi. Komea kuusi. Kyllä. Pitäis katsoa saat ratikasta vähän kuvaa tuon. No, tätäkin mä halusin tulla katsoa, kun mä oon käynyt vielä katsomassa. Ja kyllä, kyllä. Että tuonne tehdään remonttia. Tarkenna. Tämä tällä sen otin, mutta ei osaa tarkentaa. Tarkennatko sä? Mikähän tähän on tullut, kun ei tää enää. En mä oon käyttänyt tätä vähän aikaa. Niin tarkentaa. Siinä on. Ihmeellistä. Mä en oo käyttänyt tätä HD-kameraa vähän aikaa. Ja
No, eikä tämä nyt jotenkin kuulua. Väillä se on, että se ei tarkenna kunnolla. Vai onko sillä umehiutaleita, jota se... Ei, kun se sauhu menee, jota tulee siis. Siinä on se joulukuu semmoinen ison kokonaisuus. On sillä pituutta meinaa. Kyllähän se siinä, kun miettii, että miksei niinku voi kasvattaa yleensä. Vois kasvattaa vaikka tuohon oikein joulukuusen, että olisi koko ajan tossa. Aika hyviä ideoita välillä tulee mieleen. Mutta ideat on aina semmoisia, että ei ne aina ideat. No kyllähän se siinä komeitis, tollanen. Ton kokoinen, sehän sopisi siihen hyvin. Kesän ja... Sitten pistäis kynttilät aina siihen takaisin suolun. Se kannattaisi jonkun ehdottaa, että miksei siihen voida istuttaa vaikka kuusta. Sehän sopisi siihen muuten hyvin. Mitä tässä nyt... Se on, tämä on mun mielipide, mutta kyllä se siihen sopisi. Ton kokoinen. Kyllä. Aina kannattaisi. Aina. Se on mun mielipide ja toiset voi taas olla eri mielipidettä ja toista mieltä, että siihen voi olla, että siihen joku, kun se tuossa on, niin tuonne, sanotaan, että tuonne esimerkiksi tuonne juurelle, niin siellä voi joku käydä vaikka virtsaamassakin. Ei kannata nyt kaikkia kuunnella, mitä mä en sano, mutta voi ehkä. Ehkä. Ajattelin, että tuohan onkin hyvä kolo, että mennäänpäs tuonne virtsaan. Niin kai sitä parempi kuin... Kyllä se siihen sopisi tosiaan meinaan, mutta ei sitä aina. Sitten se menee pilalle koko kuusi. Kyllä se komea kuusi on, että kyllä se siihen... Tämmönen kun tässä olisi koko ajan, niin ei tarvitse aina kanniskella sitä. Jaha, nyt täytyykin lähteä viemään sitä pois sitä taas, kun joulu on mennyt ohitte. Jaha, tähän on tullut tällainen. No se siitä kuusesta. No. Ei se nyt mitään ole se tuo. Jaha, tähän on tullut tämmönen. En mä ole vähän aikaa käynytkään katsomassa tämmöstä. Koskaan tää tähän on tullut. Joo. Täytyy pistää toi kaa. Semmosta. Kiertääs täältä. Mun mielipide se nyt vaan oli, ettei nyt kannata aina kuunnella sitten, että mitä mä en sanon. Ja mun mielestä sopii kyllä ihan hyvin. Tai se siitä sitten. Tällästä täällä on. Ja voi muusikko. Semmosta sitten kuulkaa. Niin tosiaan mä ostin tällaisen kynnä liivin. Semmosta. Noin. Mä tarvin ottaa sitten vielä tuolla kännykällä tuosta kuvanne. Näin. Kai taisi saada ratikottakin vielä.
Niin, piti tuossa ratikkaakin kuvata, mutta kun tää kamera ei taas tarkentanut, sitten meni ihan... Täysin piipaariksi mä, mutta eihän siellä hyvä paikka olisi ollut, kun kuvat on meinaan, että... No ei se mitään, se on semmoista. Olisi pitänyt olla jo syödä. Taas menee syöminen myöhäiseksi, en tiedä. Se on vähän semmoista tuppaa, mutta onneksi on salaattia nyt, niin syödään salaattia nyt sitten. Täytyy huomenna päivällä taas laske syömättä, niin ja liikkua, niin se korvaantuu sillä sitten. Täytyy sillä. Hei, niin juu, mä muistankin. Mä teinkin sillä että... Silloin kun mä viimeksi lainutin, niin se olikin sillä että mä olin päivät syömättä ja ehtoolla vähän söin aina sitten. Se meni ihan hyvin silloin. Ja paino tippu. Ei siinä ollut mitään ongelmaa. Mä ainakin muistelin, että se meni silloin. Kato, kun se ei köykäisesti, ettei syönyt mitään vahvaa. Semmosta. Mä pistin hupun päähän, kun... Kun mä laskettelin Pispalanmäkeä alas, niin... Kyllä se vaan se ilmavirta menee tonne... Sillaan, ettei se... Niinku... Ei se mitään voi se on. Se oli pakko pistää. Niskaan siis. Mun tapparahuivi. Siis tapparahuivi on täällä. Se ei ole nyt näkyvillä tässä. Harmillista vaan, kun se ei näy tuossa. Ja tapparahuivi tuossa, niin... Eihän se mun aina tarvitse sinne... Voisahan sitä välillä näytellä sitä. Jaa, kyllä täällä tapparahuivi on nyt. Kyllä mullakin tapparan kannattaja on. Ei sitä viitti, sitä antaa olla siellä. Semmosta. Mutta tämmönen lakki siis, tää olisi, tämmönen on hyvä, tossa olisi hyvä, kun olisi se tappara, se näkyisi tossa hyvin. Siinä lukee vaata komia. Semmosta. En tiedä kuinka moni tykkää sitten, kun siinä on tapparan merkki meinaa tuossa. Tolla kohti. Niin, itse asiassa sieltä kypärästä sitten vielä puheen ollen, niin... Kyllä mä tuossa mietin tuossa matkalla koko ajan, että kyllä se hyvä, kun... On tottunut siihen kypärään, mutta kun siellä on ne reijät, mitkä menee se ilma sitten ja siellä täytyisi olla niin vahva pipa sitten, että se pääpalellus sitten ja korvat. Eikä mä tykkää oikein mitään myssyä, kypärämyssyä, naama piilossa sitten siellä. En mä tykkää semmoista. Mä haluan, että se on näkyvillä se naama, että on... Oikein sillä niin kuin julkisesti, että on naama näkyvillä, ettei nyt mitään, että ollaan piilossa, nyt sitten mennään naama piilossa, että mä tykkään, että se on näkyvillä, että ettei mitään niin kuin myssykkää siellä sitten yritetään, että nenä näkyy ja silmät vähän sieltä kiiluu sitten, että tai se on eri asia, kun mennään. Niin, itse asiassa on, mulla on moponkypärä sitten, että vois kyllä senkin pistää sitten, mutta sinnekin menee kyllä ilmavirta sitten, että joka paikasta se ilmavirta menee pakkasella, ei se mitään voi. Että mikä nyt olisi hyvä sitten? Onko hyvä ratkaisu sitten, jos kypärää pitää? Että onko se, voiko mopon kypärää pitää vai mitä kypärää? Vai pidänkö mä sitten pelkkää tätä näin ja taikka sitten karvahattua? Kyllä sekin menettää. Että kyllähän se nyt kypärä hyvä olla olisi päässä. Että onhan niitä suojia kyllä, mutta en mä tiedä, auttaako sekä mitään. Meneehän se sieltä, mennä sieltä altakin, en tiedä sitten. No, täytyy harkita nyt, että minkälaisen... Vai sitten onhan niitä muuten niitä jotain oikein kypärä, umpikypäriäkin sitten, että kuppulukupyöräillä. Sitten, että semmoista. Ja tämmöistä asiaa, että sitten, että... Tulee sinne sitten. Pistetään tää sitten. Ja olisi täytynyt syödä jo kyllä. Voi harmillista.
No ei mitään. Minä menen nyt syömään, menen suihkuun ja syön salaattia ja mitä sitten pistänkin siihen joukkoon. Ja semmoista. Senkostakin mä tää kameran on hylännytkin, kun ei tää oo tarkentanut tää näin. No, kyllä tää hyvin tää akku ainakin kestää, vaikka täällä on vähän pakkastakin. On se hieno. Kyllä. Joo. On se. Kyllä, kyllä. Semmosta se on kuule. Se tulee YouTubeen tääkin sitten. Nääkin asiat sitten. Kyllä. Käännetään tää toiset päin ja kuvataan. Vähän lumisari ottaa nyt ketään. Siellä meni joku. Koitti heittää pikkasen perään. Ja hei, tuo muuten on. Kuvaiskohan. Toi on auki ainakin sitten jo. Tarkentaako? Ei semmoista. Siellä tulee auto vittistä. Ajattelin, että miten se siihen kuvailee sitten taas. Että taas tulee auto. Mun piti katsoa, että tarkentaako tää kamera nyt sitten. Kyllä se tuohon lähelle tarkentaa. Kokeillaan tarkentaako se tonne. Kokeillaan. Ei. Tarkennan nyt. Tällä se näyttää, ei se mitään tarkenna. Sen takia mä tää oon hylännytkin. Ihmeellistä. Miksei tää voi tarkentaa? Hyvänen aikana. On tää nyt ihmeellinen. Sen takia mä tän oon hylännytkin, että ei tää tarkenna. Onks teillä tää tarkennushomma sitten? Kokeillaan, että no siellä tulee nuo aika paljon. Aika kova liikennettä se nyt. Tuo menee toi moottoritie, niin aina tulee tuota nykyään. Eks tän, mun piti katsoa, tarkentaa tonne, siis tonne noin. No, tarkennan nyt. Sen takia mä tän oon hylännyt sitten, kun tää on, ei tarkennu. Ajattelin, jos joku näyttäisi tuo kansainvälistä merkkiä. Onneksi tää ei tarkenna sen. Hyvä, ettei tarkenna, jos joku näyttää kansainvälistä merkkiä. Ajattelin, että mikäs toi nyt tuo kuva näyttää kansainvälistä merkkiä. En tiedä, tietää jo kaikki, mikä se kansainvälinen merkki on muuta. Semmosta. Ei tarkentanut. Sitten kokeillaan uudestaan. No, tarkenna. Kokeillaan hiljakseen vetäessä. Se on muuten. Mennään sitten ollaan hiljaa, yritetään sitä. Pikku hiljaa. Perhe. Taas. Kokeillaan tuohon lamppuun vaikka. Tää on hyvä testata muuten täällä. Ulkona, kuinka nää. Pelit. Ei tää nyt oikein nyt tarvitse pelittää toi. Hei, nytkö tää tarkentaa? Ei. No tällaista tarkennusta sitten oli. Tää on varmaan se ongelma ollutkin. Mä oon tää hylännyt. Kun ei tää tarkennu kunnolla. Siellä tehdään luonto, kun siellä tehdään luonto. Semmosta. Se menee koon. Siinä meni tommonen. Joo. Semmosta ei tää tarkenna kunnolla, sen takia mä tää hylännyt. Semmosta kypä kaikkia asioita taas. Noin. Syömään nyt sitten salaattia. Semmosta. Huomenna ollaan sitten päivällä syömättä. Semmosta. Näin. Itsenäisyyspäivää vaan sitten.